Hyvää huomenta, rakkaat toverit. Tässä meikä McDonald's. Meikä makaronilaatikko. Tänään testataan McDonald'sin aamupala. Tässä on nytten Fresh McMuffin. Tolta näyttää. Näyttää mun mielestä ihan hyvältä. Niin näyttää. Et se mistä sä et viimeksi tykännyt oli, että siellä oli semmonen vähän niinku uunimunakas tai joku semmonen niin paksu siinä välissä. Se oli vähän ällö. Pakko myöntää, että mä ihan tykkään. Ja tää silleen, että maistuu ravitsevammalta kuin niinku terveydeksi. Tää maistuu ravitsevammalta kuin joku hamppari. Hei, mulla on turvavia, mä otan tän nyt pois. Niin ketään ei voi kommentoida, että mulla on turvavia, kun eipä oo enää. Joo, musta tuntuu, että verrattuna siihen jenkkien, niin mä maistoin ravintoarvoja. Että tossa oli jotain, koska se jenkkien silleen, se oli pahvia. Siinä ei ollut mitään. Okei, mä kyllä, oli mun mielestä aika vahva startti, niin mä annan tolle 3. Joo, mä annan kans 3, se oli aika vahva startti. Se oli se mulle tuli vielä Avengers semmonen ääni. Okei, tässä ruokia välissä te olette lähettänyt meille kysymyksiä, kiitos niistä, niin nyt vastaillaan. Kenen kanssa vaihtaisitte oman kanavan päiväksi? Tähän voisi miettiä joku hienon vastauksen, mutta kyllä mä nyt suoraan sanon, että Mr. Beastin kanssa tietenkin, koska sillä on helposti, onhan se nyt ihan helposti koko YouTuben niin kuin itsevaltias. Niin, joo. Että sen budjetit on niin kuin ihan omalla levelillään, niin olisi se nyt hauskaa päästä kokemaan, että millaista se on, kun voi vaan heitellä niitä 100 000 silleen. Hupsat siinä. Niin, tietenkin vaihtaisin Mr. Beastin kanssa ja sit mä tekisin itselleni shoutouti. McMuffin Sausage and Egg, niin tää on nyt se, mistä Santtu ehkä ei tykkää, koska täällä on tää kananmuna. Jotenkin, ei toi niinku imartele. Tota kun tippais maitoon, niin vitsi, tää varmaan vie sisäpesuun tää Tessa. Näkisitte mitä kaikkea täällä lattialla on, kun me ollaan kuvattu näitä autovideoita. Tuolta löytyy, onks toi sitä minttukrokanttisuklaata? Mikä? Oho, toi on Popcorni Arnoldsia. Aa, ei oo, Santtu huijaa. Oli niin? Eka, että täällä on oikeesti minttukrokanttia. No ei paha, mut en mä ikin tota tilais. Niinkö? No niin. Tai niinku, ei toi maullisesti oo paha, mut sit se jotenkin mun mielikuva. Mä vaihtelen, joka toinen päivä mä syön aamupalaksi kananmunaa ja joka toinen päivä mä syön aamupalaksi puuroa. Niin mä oon kyllä kananmunan ystävä ja toi kyllä on kyllä oikeesti aika hyvä. Mitä ihmettä? Joo. No kyllä toi äskenen oli parempaa, niin kun mä annan 2/5. Joo, mä annan myös 2/5. Mutta yllätys oli. Ei tullut semmoista yökkörefleksiä, mikä jenkeissä tuli. Jep. Eli tässä vaiheessa voidaan jo todeta, että Suomen mäkkäri aamupala on parempi kuin jenkki. Jep, paitsi siellä sit taas se jälkkärikaliberi oli aika hyvä. Joo. Kumpi meistä teki aloitteen? Mä sanoisin, että mä. Sä? Niin. No mä en rehellisesti muista tätä. Miten sä, jos sä olis sä, niin mitä sä koet? Että sä, missä, miten? Miksi? Jotenkin nyt on niin aikaista muistella. Mä en muista, että missä. Kyllä me asuttiin Tampereella vielä, ei edes meemitalossa, niin siellä me asuttiin semmosessa sellaisessa talossa Nikon kanssa, niin kyllä mä siellä jo mun huoneessa good lighti. Silloin muuten good lighti, ei good lighti enää. Niin, se jäi sit sinne. Varmaan se siellä. Tai meillä oli... Mä muistan itse asiassa. No. Me nukuttiin silleen, että sä nukuit sun sängyllä tässä, ja sit mä ja Ella nukuttiin patjalla sun sängyn vieressä. Sit joskus yöllä me molemmat herättiin, ja sit mä tulin sun viereen. Oikeesti? Joo. Oh shit. Mut nyt kun mä mietin, niin sä olit ehkä silleen, että tuut tähän. Reese. Risking. Tää on semmonen, mikä on Suomen mäkkärissä. Voin sanoa, että ei löydy varmaan mistään muualta koko maailman mäkkäreistä. Ruis fresh. Ruis fresh. Oliko se toi ruisrock fresh? Joo. Täällä on kyllä tätä salaattia niinku erittäin paljon aina. Se on varmaan se fresh. Nyt mä mokasin. Bro, yritä ees. No jotenkin ihan ok. Mä ajattelin, että tais silleen outoa, mut sitten tää on niinku täytetty ruisleipä. Me ollaan pahassa ojassa, kun mä ehkä pistettiin se niinku
baseline, se kolmoseen se ensimmäinen. Se oli, olisi ehkä pitänyt antaa nelonen sille. No siis mä kyllä annan tolle nyt kolmosen. Kolmosen? Mm. No mä annan kans kolmosen. Jos en ole syönyt aamupalaa ja ajan mäkkärin ohi, niin kyllä mä toi voi ottaa. Joo. Ja itse asiassa ainakin kaksi kertaa on syönyt ton aamupalaksi. Ai oot? On, on. Aha, okei. Okay. Mitkä on teidän nuoruuden celebrity crushes? Kyllä sä irvistät. Sinne taivaisiin sata. Anna mulle parempaa tuuria. Zac Efron, High School Musicalista, Troy Bolton. Okei, aika hyvä. Itse mäkin melkein olisin voinut sanoa sen, mutta muistitko semmosen lastenohjelman? Tuli neloselta kuin Lazy Town. Joo. Mun mielestä meidän joku kisamusa on Lazy Townista. Niin siinä mä muistan ihan pikkulapsena, mä katsoin sitä, mä olin ihan innoissani, kun siinä oli se sportta, kun se teki hulluja voltteja. Mut sit se pinkkihiukseen tyttö, niin kyllä mä siihen oli vähän ihastunut. Okay. Mm. Se oli semmonen voimistelija, vähän niinku sä. Niin, ehkä no, siitä saan katsoa juontona, että silloin, mä nyt seurustan. Kun me tavattiin, mulla oli vaaleanpunaiset hiukset ja mä olin voimistelija. Mm. Totta. Nyt täältä tulisi tämmönen kaveri. Oho, uhu. Eli niinku tupla fresh. Itse miten Jonne-nimi. Double fresh. Tuolla on siis kaksi tommoista pilipalipihviä. Sitten on toi juustokastike. Miten niin pilipali? Mistä se? Mistä? Eihän noi oo niinku hampparipihvejä, noi on noit nakkipihvejä. Niin. Eli pilipalipihvejä. Okei. Okay. Ootko huomannut, että mä oon tänään antanut sulle, niinku, sulle aina ton vuoro aloittaa? Totta. Jotenkin, mä en tiedä. Mä heräsin kohtelijalla jalalla. Niin. Yleensä, jos on tolleen niinku vaikka tuplajuusto tai jotain, niin se on sillä mehukkaampi. Mm. Mut tää ei oo. Tää on kuivempi kuin se yksinäinen. No ei mun mielestä kuivempi, mutta niinku ei ainakaan parempi. Jotenkin niin. Tossa on vähän liikaa tota nakkia. Joo, ei toi oo parempi kuin se eka fresh McMuffin. Vähän oli liikaa toi toinen nakki tohon väliin. Joo. Tääkin ihan jees, mut mä annan kakkosen. Saadaan vähän muutossa meidän pistetaulukko, niin mä annan ykkösen. Okei. Okay. Kumpi teistä on huolehtivampi? Mä. Huolehtivampi, sen voi ottaa kahdella eri asialla. Niin kun, sillä on kaksi eri merkitystä mun mielestä vähän ehkä, että niin kun, tiedätkö, murehtivampi tai niin kun huolehtii niin kun ihmisestä, että miten nyt voi. Mm. Ja sitten huolehtii vaikka kodin siisteydestä. Ei, se on eri asia. Huolehtivampi ja huolehtivampi ja huolevaisempi. Huolivaisempi. Oota, Vera. Huolivainen. Joo, koska ihminen on huolivainen ja huolehtiva. Huolehtivampi on, että se huolehtii tommosista asioista. Ja huolivainen on semmonen, että se on tarkka tommosista asioista. Just some little äidinkielentunti. Vakuuttavaa, mutta jotenkin en osta tota. Ei, kun toi on legit. Onko? Joo. Vähän 100 kiloa, ei 100 kiloa kukkia, vaan 100 kiloa bullshittiä. Katsot, kommentoikaa, onko huolivainen sana? Ei ole. No niin, mä kysyn ChatGPT:ltä, onko huolivainen sana? Huolivainen ei ole suomen kielen sana. Oikea sana voisi olla esimerkiksi huolellinen, varovainen tai huolta pitävä. Huolellinen, siitä mä puhun. Sä puhuit huolivaisesta tässä niin, koko no, ajan. Okay. Miten et sä voi switchappaa noin nopeesti? Nyt mä sanoin väärin, mutta se mitä mä tarkoitin on huolellinen. Huolehtivainen no vs niin. Huolellinen. No toi on nyt eri asia. Okei, mulla oli yksi tämmönen pieni grammar mistake, mutta mun niinku pointti oli oikein. Vitsi, siinä kyllä käytiin pitkin maita ja mantoja aika pitkä kävelylenkki läpi, että päästiin vastaamaan tähän kysymykseen, mikä on kyllä, että Helmi on vähän liiankin huolehtiva. Joo, mä oon tosi huolehtiva. Välillä mun pitää niinku estää Helmiä, että se ei googlailisi niinku jotain typeriä asioita, että jos mulla on finni naamassa, niin onko mulla syöpä? Niin. Tai beat. Ja kun teen sen, te tiedätte, että jos googlaa, niin se aina sanoo, että on. Joo, mä oon tosi hyvä tekee Google-diagnooseja. Tää on nyt semmonen aamupala McMuffinien aamupala McMuffin. Meinaan bacon and egg. On pekonia, on kananmunaa. Oho. Jotenkin vähän pelottaa. Mutta pekonia ja kananmunaa, molemmat kuuluu aamupalaan. Niin. Ja siihen vielä semmonen leipä sivuun, niin tässä on niin kaikki mitä aamupalalta voi pyytää. Hyvä tommonen niin kuin suutuntuma näytti ainakin olevan. No joo. No aika hyvä, tää on tosi aamupalainen. Wow! Musta toi oli tosi hauska. Myönnettävä on, että se nakki ei hittaa muhun.
niin hyvin. Tai se on jotenkin, joku siinä on silleen niinku nakki. Niinku toi nakki. Niin tossa ei ollut sitä nakkia vaan... No mä pysyn kakkosen linjoilla. Tää ei ollut mulle niin merkittävää. Okei, mä itse annan tälle nelosen. Okei. Seuraavaksi otetaan kysymys ja sen jälkeen siirrytään jälkkäriosastolle. Mistä lempinimi Goo on tullut? Kotona niinku, jos me hellitellään toisiaan tämmösten hellittelyn nimet, niin ne on jotenkin aina hauskoja. Näin. Joo. Niin se oli Rousku. Siitä tuli Rousku. Sitten me alettiin venyttää sitä, että Rousku. Näin. Ja sitten me lyhennettiin sitä, että se on Rose Goo. Joo, ja mä veikkaan, että toi tuli niinku viestien välityksellä. Niin. Me alettiin kirjoittaa se silleen Rose Goo. Niin, että toi Goo ei lähtenyt niinku tälleen puheesta, vaan niinku viestin. Me alettiin kirjoittaa Rose Goo. Ja sit se Rose jäi pois, se tilalle jäi vaan Goo. Joo, ja sit Goo on ollut nyt pitkään. Niin. Et meillä on ollut niinku muit nimiä, jotka on silleen karistunut pois tässä. Mm. Et nyt Goo on silleen jäänyt pitkäksi aikaa. Ja sitten aina puheessa, tai siis ei, nimenomaan ei puheessa, vaan viestittelyssä, aina kaikki, niin kun, mitkä loppuu Goo, tai niinku kuu, niin me laitetaan niinku guu, kirjoitetaan se. Mikä on niin. Esimerkki? No... Vaikka, että ei vitsi, nää juustonaksut, hyvin nars, guu. Joo. Nyt voi sanoa, että olen erittäin innoissa, nimittäin ensimmäinen jälkkärituote on suklaakuukie. Ja kokeile tätä koostumusta. Tää on niinku oikein märkynyt. Tää on oikein märkynyt. Siis... Tää on niinku silleen subikeksit type shit. Oh my god! Okei, mä maistan heti. Helmi! Mä näen sen. Tossa. Vitsi, miten lötkö! Siis tää on hyvä. Joo. Tää lötkyykö nakki silleen. Nakkipaketti. Joo, tosi hyvä. Ei tää mikään crumble cookies oo, mutta niinku subikeksi taso, jopa parempi. Siis kyllähän subikek... Ihan oikeesti. Niin se aina tippuu just sinne väliin vielä. Kyllähän Subway-keksi jää täällä kun etänä valoissa. Niin kuin eihän niin kuin Subway-keksistä oteta enää palaakaan. Siis ihan sairaan hyvä. Oh. Keksi oli erittäin hyvä, niin mä annan keksille nelosen. Mä annan kans keksille nelosen. Keksi oli niinku tosi kova yllättäjä. Mm. Ja syötiin muuten loppuun, että ei jäänyt murustakaan paitsi pari tonne penkin väliin. Vastaa toisen puolesta. Mitä toinen inhoaa? Finglishiä. Totta. Bleachattuja kulmakarvoja. Batisten tätä kuivashampoota. Sä inhoat tota, purkkaa. Sit sä inhoat... sä inhoat kalaa. Joo. No ruuat on mitä sä inhoat. Et sä muuta hirveesti mitä inhoat. Ota, mikä muuta vielä puuttuu? Ota laastareita. Joo. Helposti. Käytät laastareit, mutta myös tuohon genreen tulee niinku teippi ja sitten silleen tarrat, mitkä ei ole kiinni missään. Siirrytäänpä seuraavan jälkkärin pariin. Ui jumaa. Nyt on muuten kunnon pullakahvit. Tutiseeko Arnolds nyt pöksyissään? Niin. Koostumus 5/5. Niin märkylin vellinen kuin olleen voi, ja mä rakastan märkyliä. Tää niinku sulaa suuhun niinku saman tien. Mä sanoisin, että just koostumus on sikahyvä, niinku täydellinen koostumus, mut sit se maku... Vähän pelkkä sokeri. Sormia hivelevän hyvää. Vitone. Vitone? Parempi kuin toi keksi. Mä annan kolmosen. Oletteko suunnittelemassa jotain isoa matkaa? No, joo. Santtu lähtee tänään Japaniin. Mutta... Mä lähden Poriin. Mutta iso... No on Japanin matka kyllä tosi iso matka. Mutta niin kun isoa matkaa, niin ehkä enemmän tarkoittaa tuommoista, mitä meidän New York-sarja oli. Niin kyllä heti New Yorkin jälkeen me alettiin miettimään, että mihin me seuraavaksi lähdetään kuukaudeksi. Tai että me haluttaisiin niin kun mennä ainakin eri paikkaakin kuukaudeksi. Mutta kyllä me tultiin semmoiseen lopputulokseen, että New York oli vaan niin kiva paikka, että me halutaan mennä sinne ensi vuonna uudestaan. Joo. Me aiotaan mennä ensi vuonna uudestaan New Yorkiin, ainakin näillä näkymin. Ei näillä näkymin, vaan mennään. Mennään. Kuukaudeksi. Mut myös jos teillä on ehdottaa jotain paikkoja, mihin meidän pitäisi mennä kuukaudeksi, niin kyllä me otetaan ehdotuksia vastaan. Mutta kyllä ollaan suunnittelemassa isoa reissua New Yorkiin. Joo. Oi. Mäkkärin kanelipulla.
Siis tämähän nyt, eihän tätä ole jenkeissä. Tämähän on niin kuin tämmönen Suomi-type beat, niin kuin kanelipulla. Eikö se ole suomalainen tuote? Jos miten tämä on mahdollista, että Mäkkäri kilpailee näillä tämmöiselläkin tuotteilla niin kuin ihan tämän alan tuotteita vastaan. Niin, jep. Jos tämä oli niin kuin tosi hyvä toikin. Ei toi mun lemppareen noista ollut. Oli siis todella hyvä. Niin. Mä annan tosta 3. Mä annan kans 3. Eli tarkoittaako tää, että herkkujen voittajaksi pääsi? Mm-mm. Ei tarkoita, vaan tasapisteessä on donitsi ja keksi. Mm. Mitäs tää ratkota? No mun mielestä voittaja on se keksi. Mun mielestä donitsi, kun mä annan sille 5. Ja Mäkkärin paras jälkiruokatuote on donitsi. Kiitos kun katsoit videon. Mä lähden Japaniin, Helmi lähtee Poriin. Ja nähdään syssymällä. Sitten tossa menee se ananas. Tyn